No, XVTF. Wolfi VH. Hetkinen, mutta mistä kohtaa se ampuu? Saapas niin sen katan läpi orrelle. Ei, mutta mun taas opetella taas kotti saa. Joo, vittu päin taas. Tässä on tosiaan tosko. Haistakaa, vittu. Saatana. Koodari. Vitun pikku cheateri, muuten saisit turpaasi. Sä oot koodari. Vihatuin playeri, sälin elämääsi. Sä oot koodari. Anna ränkki takas, vittun virtuaalivaras. Sä oot koodari. Bännit olis paras, saisin elämäni takas. Häkkeri, cheateri, miten sua nyt kuvailisi? Servulle kun tunkeilit, niin huomasin sen heti, että legit et oo aimillasi, tosin sitä veikkasitkin. Näkihän sen selvästi, vaan päihin sä mua ammuskeli. Noobiksi huutelit, seinän läpi katselit. Sälittävä koodari, tappoja vai sateli? Turhan kait mä tänne tulin, kodehisi heti sulin. Hupimatsi oli tovin, täynnä tätä alka olin. Mikä järki siinä on, kun alle sata peli on? Olo on jo sanaton, kun koodareita sata on. Silti aina lokkaan sisään, toivoo sitä silti elää, että lähtisit jo vetä saisraa.